No niin, tervepä vaan terveppä. Tervepä vaan terveppä. Kevät on niin pitkällä, että se pääsee jo venettä purkamaan. Lahjanarua aukaisemaan. Tai Allin kuureusta. Allin kuuraus ja purku. Niin, tai siis peitteen purkuja. Niin. Vesilikki laitetaan se varmaan vesille laittoi tähän videoon, mutta nyt näytti trailerit olevan kyllä varattu, että ehkä ei tälle viikolla muu vielä saa. Mutta niin, eikä ole niitä työmiehiä tästä, jotka värväisivät, että kannattaisi porukalla. Mutta lähdetään purkamaan ja sitten jatketaan vähän sitä syksystä pesua, jota vähän yritettiin silloin. Ajattelin myös, että jos kiilottaisi vähän tuota venettä vähän alumiinikiilotussysteemille. Ja minä nautiskelen auringosta. Muistitko muuten ostaa sitä vishyä, kun sanoit, että ostat? Ostin. Hyvä. Mutta ruvetaan hommi. Sun pitää vaan purkamaan nyt siitä sitten. Se on kuin synttärilahja auka siis. Moi Alli! Aika kiva. Tuossa on ne koukut siihen. Nämä on kyllä niin väsähtäneet nämä nyt talveaikana nämä mustekalat, että eihän näistä ole mihinkään. Näistä pitää irrottaa nämä. Tähän saattaa olla joku kätevämpikin, mutta tällä tavalla tähän tulee semmoista seikkailuohjelma henkeä. Sellaista niin kuin, että kuka joukkue on nopein. Tässä ei ole kuin yksi joukkue, minä. On se uskomaton. Mä näen jo Jaana Pelkosen jossakin odottamassa, että kuka työ köyden ensimmäisenä, niin se on voittaja. Ei puutu kuin ne Lapin maisemat tästä. Ollaan kuule loppusuoraan. Tässä tapahtui nyt joku mä otan toista päästä siihen auki. Niin, mutta mä otan tän kiirti. Eiks niin? No. Tällä ihan se ratkee. Kato, tää on itse asiassa lyhyempi pää. Joo, otetaanpa se ressu nyt pois sitten. Oho! Sille puolelle. Otan nyt. No hyökkääpä sinne sisään. Täältä puolta sen saa aika paremmin. No tää kippaa, niin mä oon sen takia tässä. Tai mä. Laittaa tää ressu ekana vaikka tästä silleen, että muuten meidän eläminen tän vieressä on aika vaikeeta. Ressu. Ja sit vähän römpsäytetään sillä, että saadaan toi keskikohta. Pitääks on? Joo, noni. Komaa. Se on tästä hutoityötä. Kato, täällä on mutka tässä yhdessä. No niin, vetäisepäs niin, että tulee tasaan. Suomen pressu ei ole kyllä minkäänlaista kulman no jälkeen. Jos olisi Ruotsin pressu, niin olisi. Sitäkö tarkoittaa? Ei, mutta kannatti sijoittaa tähän. Sitten on semmoista. Mihinkä me sijoitetaan nyt sitten? Kato nyt, hutoityö. Jaha, sitten seuraavaksi otan tuo teline sieltä pois. Sitten tää ihan nostetaan kokonaisena tästä veneestä alasta. Saadaan irti täältä, tää oli kiinni. Saan tosta vielä jotain kiinni.
Kummalle puolelle? Helpompi purkaa se tässä. No niin, mutta... Täällä ei mene jalat maahan, niin tää on... Mene, kyllä näyttää ihan hyvin säilyneet. Ei ole kyllä tullut vettä yhtään siellä. Mun lukupaikka näyttää ihan houkuttelevalta. Muistuttaa sitten, miten nämä fenderit sidottiin näihin naruihin kiinni. Solmu is my middle name. Missä tässä? No niin, yksi liike kerralla. No mä oon putosin. Mutta nyt, että miten se meni tästä eteenpäin. Se piti naru täältä välistä jotenkin töräyttää. Ei näytä kyllä ihan. No. Toi yksi on tollain löprönä. Ei. Nyt näyttää ihan. Nyttenkö? No voidaanko tehdä toinen sillä tavalla niin kuin päiväkotityyppisesti, että tässä on Fender ja tässä on köyden? No. No voitko sinne näyttää, koska no. Mä niin kuin tykkään silleen, että on niin kuin esikuvia. No niin. Aloitettiin. Läpi on yksi kerta läpi. Paljonko niin. Vedetään tyhjiä? Näin paljon. 20 senttiä. Okay. Niin. Sitten. Kumpi pää? No niin. Kierrität sitä tuosta kolme kertaa. Siitä. Onko väliä suunnalla? Yksi. Ei ole, no niin. Kaksi. Ja kolme. Näin. Joo. Sitten se pääsuja otetaan sieltä. Kaikkien niiden kolmen läpi. Niin. Meneekö myös reiästä? Voi ollakin tuossa, että se on vielä. Joo, kolmesta. Näin. No, mutta mä en baijaa tätä. Et sä baijaa? Mutta aika tiukkahan tuosta tulee. Tulee, mutta kun... Eikä musta se pitäisi ottaa niin alaspäin tämä. Mikä? Tämähän menee alaspäin. Vai mitä tarkoitat alaspäin? Ei vaan niin kuin, siis tämän köyden suuntaisesti, siis samaan suuntaan kuin tämä köysi. Samaan suuntaan kuin köysi. Niin kuin, että tämä häntä ja tämä menee samaan suuntaan. Mm. Puretaanko niin? Tämä nyt? No, kokeillaan. Mm-hmm. Mutta, no. Taas internet ei kertonut heti vastausta, niin tämä on taas. Siellä jo joku videon katselija ajattelee, että siinä on osaamattomat liikenteessä. Voisiko sanoa? Ja hänhän on täysin oikeassa. Hänhän on siis sitten ajatuksissaan täysin oikeassa. Mä kieppäsin tuolta sen. Nyt minä en pysynyt mukana. Ei se näinkään. Solmukoulu palaa. Solmukoulu is back. Otto 75. Ehkä me nyt keksittiin. Ja jos ihan rehellisiä nyt ollaan. Niin täyttä varmuutta ei vielä. No ei, mutta kumpi keksi? No sinä. Sinä keksi. Kerrankin minä keksin. No niin, solmukoulu läpi. Ja nyt jos tää on sitten väärin ja sieltä joku laittaa viestiä, niin kaikki any messages on good messages, että ei haittaa ollenkaan. No niin, muistankohan mä sen nyt vielä. Eli läpitse kouluviivottimen verran tähän puolelle. Riippuu tietysti minkä mittainen kouluviiva. Yksi, kaksi, kolme. Ja sitten täältä Fenderin puolelta se lävistys. Ei tuolta äsken, ehkä meidän ongelma oli se, että me tungettiin ehkä väärältä puolelta. Mä luulen. Joo, ja nyt katsotaan. Yläkautta pyöräytetään sinne. Ja sitten, kun vetää tästä isosta köydestä. Mulla jäi aika lyhyeksi tää töpö nyt, mutta... No, ei sillä väliä. Mutta kattokaa. Ei irtoa Fenderin tuulessa ja tuiskussa. Miten käy sun? Menikö se siitä viimeisestä lenkistä? Ei mennyt. Kato. No.
tarkkana, pitää olla. Noin, nyt se on viimeisestäkin ja nyt kun sä teet näin, niin se on nätti. Tässä on 3 vierekkäin näitä. Kato. On täydellistä. Oh. Tai 4. Niin, mutta siinä tässä YKK-kone. Niin, siirkolle. Niin. Mm. Joo, fenderit valmiina. Jaha, tässä on tämmöinen pesuhommiin. Järvinveillä pestään ja tämmöistä. Motoksi veneenpesua, ei kyllä minkäänlaista ohjetta, että miten tätä käytetään, mutta laitetaan nyt vesin silleen niin kuin jonkinlaisella annoksella. Reilumman jälkeen. Ja voidaan saada ikinä tätä auki. No niin. Vesihän on mukava lämmintä. Oho. Onko sitä tarkoittaa? No. Aika paljon menee. Älä enempää. Sitten voit hinkata. No, tälläkö hinkataan? No sillä. Ota sä sitä pohjan puolta. Huuhtelun vuoro. Käytetään tämmöstä mahtavaa painepesuria tässä. No, tää tyhjää parempi. Tää liinalla putsuta perässä sitten. Painepesuri. Todellinen painepesuri. Eikö mun pumpata sulle? Liinalla. Se on niitä liinia täällä. Hinkata perässä se kuivaksi. Jaha, ja sitten seuraavaksi ammattilainen lähtee alumiinikiilotus aineella vetämään. Ruilautahan sinähän, niin mä lähden. Se. Aina on tämä se vaan. Ruilauttaisin, mutta... Mutta kun en nyt. Sisäpolikana. Näinkö paljon panna? No, sitten pääsin näkemään. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Ja pieni aloit kerralla. Minä lähden ensin sisäpuolta nyt sitten kiinni. Minä rupen könyämään tuonne tuota akkua tuohon. Mä läärän. Stinki. Tämäkö on pieni pyörivä liike? Ehkä vähän pienempikin alue. Häh? Enemmän se osaa aina. No sinä ruilautit. Sillä aikaa, kun tuo kiilusoperaatio menee. Akku tuohon paikalleen. Käytin sitä kotona latauksessa. Tässä on valmiina nyt. Kesää varten. Tossa kiinni ja mies kiinni ja sitten tässä vielä vähän kiristellä. No niin, navigaattori lähti ainakin käyntiin. Kyllä. Moottorikin liikkuu. Sähköt toimii. Hyvä. Tuleeko täydellistä pintaa? No ei tule.
Siinä kävi ihan selvästi ukko vähän niinku vahtaamassa, että ei kelepaa. Hirveä nälkä. Mitä sitä syö, mutta kotaan tää laitetaan vielä tavaroita tonne lukualle ja huomenna päästään jo sitten tiputtua allivesille. Minä en nuku ensi yön. Ai niin joo, jännittää jo sekin. No niin, jännittää. Mutta katsotaan tästä nyt vähän, miltä se näyttää. Ei hullumalta. Siinä on tommosia vähän syöpymiä, mitkä pitäisi hioa kuonaan pois, jos ne mennään sitä saa. Muuten näyttää okeivältä. No niin. Sitten me ruvetaan sitä värkkäämään siihen. Sitä vaan siitä nyt sitten. Mistä se vapautettiin? Mistä? Mä tein kireelle sitä. Kireelle. Ei niitä varmaan saa. Mut tuleeko se niinku tavallaan sitten... Onks niistä jotain apua? No onhan niistä apua, mutta tota... Se vaan, että ei pysty säätämäänkään. Siis joo. Mä pystyn tästä. Okei. Okay. Mistä sen tietää, että onko se hyvä suppeus? Liikkuuko se siitä nyt niin kuin tavallaan tänne päin? Onko se liian suppea? Mä en osaa sanoa. Mä yritän tässä niin kuin hahmottaa, mutta mä en ole varma. No. Katsotaan sitten siinä vaiheessa, kun saan se. Joo. Vähän nousemaan siitä. Apua. Ehkä mun ei ehkä tarvii pitää, mutta siis pitääkö tuota toista supistaa myös? No, mutta... Saatko sen nyt alta pois se? Oh! Tää menee vähän vinskaan tää, haittaaksä? Tota. Nyt me osuu niinku, nyt me osuu tohon niinku allin noihin. Laita se auto nyt tohon kiinni. Oh. Onks noi pyörät tarpeeksi hyvin? Oh!
Ja varovasti. Joo. Joo. Ota. Ota sekunti. Joo, me ei vaan vielä. Me ei vielä vaan. Vielä mennään. Joo. Joo, riittää. Ja tota. Me ei vaan vielä. Vielä mennään. Joo. Joo, nyt riittää. Senkö vähän tuonne oikealle. Thank you.
Vene kohta vesille. No just. Tässä on vielä pitkä matka siihen. Allin latsi täällä on vene. Kyllä mä sanon, että... On se leppokossa. Vene ei kuulu kuivalle maalle. Se on todista. Kyllä, mutta... Jos käyn tuon laittomassa sen. Viet sen siksi aikaa vielä. Äsken tuon moottorin kokeilin, että jatko se käynti. Vielä katsoa ne avaimet oli tuolla. Siis tänhän voisi myös jalottaa ihan tällä tavalla vielä. Joo, mutta vain avaimet tuolla. Ei, mun taskussa. No niin, okei. No niin, siinä on Alli vesillä. Oli urakka taas, mutta tullaan vielä kohta kokeille, miten se kulkee. Vesillä ollaan. Tervepä vaan tervettä. Siitä napattiin vene pukeita trailille ja aivan naurattaa, kun oli niin helppoa. Loiskahti ihan meni kertarykäisyllä koko homma. No. Ei olisi arvannut, miten helppoa se tälläkin kertaa oli. Sitten vähän näitä videoita pitää leikata aika pahasti pois, taas mennyt ihan, mutta se hyvä puoli oli, että tuo vesilelasku onnistui kyllä ihan nätisti, että se oli jo toisella kertaa nyt sillä tavalla, että se meni ihan sinne sujuvasti, mutta pukeilta trailerille ei niinkään, tuli vähän hankaluuksia tuon kyllä keskittämisen suhteen. Sanotaan näin, että siinä jonkun verran oli sellaista pientä hikikarpaloa ja pistin siitä tosiaan merkille siinä satamassa on sellainen, oli sinne mainos, että tarjoavat myös palvelukseksi tällaisia nostoja ja vesille laskuja, mutta ei tarvitse auttaa. Ei niin. No, tässä ei kaketa opittaa. Kyllä, kyllä. Mut nyt me ollaan tässä testiajo käynnissä, kohta laitetaan koneet käyntiin ja ajetaan pikku linkkiä. Ihan pikkainen. Täytyy sanoa, että aika kyllä viileä. On kylmä, ei ihan tullut pukeuduttua vielä sitä varten. Niin riittävän lämpimästi, mutta... Mutta kiitos, katsoit videon ja palataan taas seuraavalla videolla. Videolla päätäisi vaikka retkellekin. Katsotaan. Tai sitten kalalle. No katsotaan, mutta nyt on niinku tässä tärkein vaihe on nyt tehty. Kesä edessä. Kesä on edessä. Moro. Heippa.